sitten kun sitä tuo se veneenkin, niin voi samalla sitten vähän pistäytyä sitten siellä. Mistä se on tullut se mies, joka täällä puhuu? No Helsingistä on tullut. Okei, Helsingistä tullut tänne. Niin, sieltä sitten tullut. No. Tottako se on sitten penikoinen? Joo, 2 kertaa tilassa kyllä. Jos sitten laulettaisiin ensin Internationaali. Ei taida kaikki vielä sen naalin päälle oikein ymmärtää. Tehän osaatte, toverit. Yön orjat sorron yöstä nouskaa, maan äärin kuuluu kutsumus. Nyt ryskin murtu pakko valta, tää on viime ponnistus. Pohja vanhan järjestyksen horju, orjajoukko taistoon. Alas lyökä koko vanha maailma, ja valta teidän silloin on. Tää on viimeinen taisto, rintamaamme yhtymään. Niin huomispäivänä kansat on veljet keskenään. Tää on viimeinen taisto, rintamaamme yhtymään. Niin huomispäivänä kansat on veljet keskenään. Ei muuta johtaja, ei luoja, kuin kansa kaikki valtias. Se yhteisonnen säätää suoja, se on arvokas. Estä leijän hengen kunniamme, yössä sorron turmion. Kukin painataan me kalkeitamme, kun käymme työhön taistoon. Tää on viimeinen taisto, rintamaamme yhtykää. Niin huomispäivänä kansa on veljet keskenään. Tää on viimeinen taisto, rintamaamme yhtykää. Niin huomispäivänä kansa on veljet keskenään. Aateveljet! Aatesisaret! Saapunut on keskellenne se kirkkovallan, se pappisvallan, se virkavallan, se rahavallan, se asevallan, se kaiken pirullisen vallan leppymätön verivihollinen. Minä se olen? Katsokaa minuun
Kuulkaa mitä minä teille puhun. Sillä minut on tänne lähettänyt asioita selvittämään Suomen kansan järjestynyt parlamentaaripuolue, eikä mikään herrojen salasakki. Irvistelkää vain vapaasti partanne alta te herraskaiset. Olkaa keitä tahansa. Tämä mies ei teitä tunne eikä tuntevaa tuppahu. Kuulkaa päältä, kuinka totellinen sosiaalidemokraatti haukkuu ja häpäisee ja teidänkin pahat sisunne paljastaa. Kyllä teidän puolueenne on koettanut tähän asti meidän puolueen syntejä päivävaloon vetää, vaikka ei ole onnistunut. Minä ilmoitan tälle köyhälle kansalle, joka teitä tässä tähän asti on kumarrellut ja passaillut, että nyt on meidän vuoro astua sotatantereelle. Meillä on voimaa, tietäkää se. Me lyömme alas sorta ja luokan, me emme pelkää lahtarikaarteja. Vapiskoot alle ritarit ja hirmukonnat, kun Pohjolan nuija joukko käypi tuomitsemaan rosvotöitä ja kansanmurhaajia. Koston hetki koittaa ja oikeus lopultakin voittaa. Ihmisyyttä me vaatimme, ja jos ei sitä meille hyvällä anneta, me otamme sen väkisten. Kuka tässäkin pitäjässä pellot kyntää ja ojat kuokkii? Kuka muta kuopissa tonkii ja savessa piehtaroi? Kuka taivasalla vesisateessa nukkuu? Kuka jäärailolla palelevin käsin kalanuottaa vetää? Kuka tuiskussa ja pimeässä hiihtää? Kuka tervasjuurikkaat kiskoo ja tervatynnyrit raahaa ja soutaa henkensä kaupalla, nälkäpalkalla, satojen virstojen päähän suurille herroille? Kuka virkamiehet, kuka poroporvarit, kuka tyhjän toimittajat elättää? Kuka ihramahat, kuka punanokkaiset juomarit leivässä ja viinassa pitää ja itse puutetta kärsii? Eikö se ole köyhälistö? Raskaan työn raatajat. Kuka tämänkin pitäjän nurkilta maailman raharatasta pyörittää ja kautta rantain kapitalisteille työtä tekee, jota toiset voisivat nauttia, koreissa vaatteissa keikkua ja hekumassa elää? Kuka tässäkin pitäjässä ylpeän rouvaan pitsipaidat pesee? Kuka tunkiot luopi? Kuka herroille hevoset huvia jo valjastaa? Kuka perustuslaillisten ryökkynäin pyykit jääkylmässä avannossa huutelee? Kuka suometalaisten herrojen hännät helvettikummassa saunassa siivoaa? Eikö se ole köyhälistö? Proletaarijoukko! Vai luullaanko täällä, että Jumala seneen on nämä asiat määrännyt? Sitä varten olen minä tähän pitäjään saapunut, jota teille mielenvalaistusta tuon. Pappi kirkossa puhuu väärin, kun opettaa, että orjan pitää olla nöyrä, vaikka herrat saavat mielimäärin mässätä. Pappi kirkossa valehtelee. Me sosiaalidemokraatit tiedämme, että ihminen on luotu vapaaksi, että jokaisella on oikeus leipään ja maahan ja mukavuuteen ja nautintoonkin. Ei ole ketään ruoskan suutelijaksi luotu. Ei ole ketään känsäisin käsi vertavuotaviin sormin pantu iäkseen tervasjuurikkaita kiskomaan, jotta porvarit kansan hankkimilla rahoilla saisivat laiskanpäiviä viettää, verkavaatteissa ja samettisilkeessä pöyhistellä ja makeita viinejä juoskennella. Semmoinen Jumala, josta pappi puhuu ja jonka eteen hän köyhäkin polvet notkistaa tahtoo, se on kapitalistein keksimä kultainen vatsikka. Samanlainen, josta vanhan testamentin tarinoissa kerrotaan. Ei se kelpaa köyhälistön jumalaksi. Ei veljet, rakkaat ja sisaret. Uskonto on pyhä asia, mutta köyhälistö pitää luopua herrojen uskostakin ja etsiä Jumalan valtakunta omilla aseillaan. Kuin lampaita karsinoissa meitä on kasvatettu, pitää jo oppia tuntemaan vääryys ja valhe. Ei saa nälkä, ruoska eikä orjanpamppu enää vinkua tässä maassa. Ei, vaan proletaarin täytyy tarrata siihen kiinni, justiin niin kuin ärsytetty koira kalikkaan. Ja sen minä sanon, että jos nuo isopalkkaiset herrat tälläkin paikkakunnalla pilkkaavat köyhää työmiestä ja työnaista ja nylkevät nälkäistä selkänahkoja, niin tietäkööt, että elävän Jumalan kosto